Hei, mitä kuuluu hyvinvoinnin pöydällesi? Huomaatko, että tärkeimmät asiat elämässä on ihan ilmaisia? Halaukset, hymyt, ystävät, suukot, perhe, nukkuminen, rakkaus, nauru, hyvät kokemukset. Mitä voisit luvata? Lupaus alkaa, lupaan, että. Ja vältä sanoja enemmän, paremmin tai lisää. Kirjaa mieluummin kellonaika, viikonpäivä, kuinka usein. Ja lupaa jotain pientä, minkä voit oikeasti toteuttaa. Ei mitään uuden vuoden lupausta, joka on parissa päivässä tai parissa viikossa unohdettu. Mitä lupaat liittyen halauksiin, hymyihin, ystäviin, suukkoihin, perheeseen, nukkumiseen, rakkauteen, nauruun, hyviin kokemuksiin? Ja lupaus alkaa, lupaan, että, lupaan, että.